tänään olen päättänyt jatkaa tätä Lego Worlds-pelin pelailua. Luvassa onkin heti näköjään toimintaa. Luurangot ovat hyökänneet kimppuuni. Jaahas, mikäs kuningas se siinä on? Tyyppi ei ainakaan auta minua, se vain vilkutti. Tuosta vielä pari jäljellä. Ja sinne menivät. Mitäs sitten? Voisimme mennä vaikka katsomaan vähän, mikäs kuningas tämä oikein on. Yritän päästä sen luokse. No nyt pääsin tuohon kivelle. Mitäs tässä pitää... Ahaa, pitää painaa E:tä. Katsotaanpas, mitä sitten tapahtuu. Ei suostu tekemään kyllä mitään. Hahmoni vain vilkuttelee tuolle kuninkaalle. Eikä sekään taida juttutuulella olla. Taidanpa jatkaa sitten vaan matkaa. Mikäs tuolla on? Tuolla on joku orava. No, viis siitä. Mennään vaikka tuonne päin. Tuolla pitäisi olla vettä. Joo, tuolla näkyy ranta. Mennäänpä vaikka tänne alaspäin. Tuolla alhaalla näköjään juoksee noita luurankoja. Mennään vaikka tästä. Oi, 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 oli muuten jyrkkä pudotus. Ei käynyt silti onneksi mitään. Mihinköhän päin menisin? Mennään nyt vaikka tuonne. Hei, mikä tuolla vedessä on? Se näyttää kyllä veneeltä. Sukelletaan sinne. Mitäs tuossa pitää painaa? Jes, päästiin kyytiin. No niin, päästään jatkamaan matkaa tämän veneen kyydissä. Katsotaanpas, mihin mentäisiin. Hyvin näkyy muuten meren pohja tuolta. Mietin tässä, että pitäisikö kuitenkin mennä tuonne maalle. Käännytään veneellä tuota maata kohti. Tämä maisema onkin minusta vähän kivompi kuin se aavikkomaisema, jossa viimeksi pelailin. Mutta saas nähdä, mitä tuolta tulee vastaan, kun mennään tuonne maalle. Hitaasti, mutta varmasti tuo minun tutkijani menee nyt tuota rantaa kohti. No niin, nyt lähestytään jo. Ja täällä ollaan. Lähdetään tästä vaan suoraan. Mikäs tuossa on? Hei, sieltä saatiin pisteitä. Tuolla on noita putkiloita lisää. Pitää mäjäyttää siihen, niin saadaan lisää pisteitä. Mitähän nuo oikein ovat? No, otetaan tuostakin vielä pisteet mukaan. Siitä ne kertyivät. Mennäänpäs vaikkapa tänne päin. Onko tuolla apina? Napataan tuostakin pisteet. Kyllä tuo apinalta näytti. Ihme peltiputkia, mitäköhän nämä tosiaan ovat? Tuossakin on joku, onko tuo kukka? Kokeillaas vähän. Joo, sieltä tuli pisteitä. Tuolla on jotain tanssivia apinoita. Hei, lähtivät varmaan karkuun. Tuossahan on lisää noita kukkia tai jotain pusikoita. Katsotaanpas, saisiko niistäkin pisteitä. Joo, niistäkin tulee. Otetaanpas vielä vaikka tuostakin. Tuolla on taas tuommoinen putkilo. Tuostakin kukasta vielä. Onko tämä tämmöinen tropiikki vai missäköhän minä olen? Hei, nyt tuli joku linnoitus. Mikä tuo on? Paras kokeilla. Mikähän idea tässä on? Onkohan sekin joku kukka vai mikä tuo on? Jaa, enpä tiedä, mutta seuraavaksi voisi mennä katsomaan vaikka mitä tuolla linnoituksessa on. Tai mikä lie tuo rakennelma nyt onkaan. Tässäkin on näitä putkiloita. Saisikohan niistä pisteet? No siitäkin tuli. Otetaanpa tuostakin vielä matkaan. Pisteitä ainakin kertyy. Nyt lähden vähän lähemmin tutkimaan, mitä täältä löytyy. Sopii hyvin tämmönen linnan tutkiminen, koska minunkin hahmoni on tämmönen tutkijatyttö. Tai onko tämä sitten arkeologi? Tiedä sitä. Hei, kohta ollaan jo huipulla. Täältä on hyvät näkymät. Onkohan tämä sitten vain tämmönen linnake? Tämä näyttää semmoiselta maija-intiaanien rakennelmalta. Eivätkös ne ole tällaisia kivistä tehtyjä korkeita rakennelmia? Mitähän tapahtuu, jos kokeilen hypätä? Wow! Ihan hyvin näköjään kävi. Tuosta putkesta vielä pisteet.
Hei, tuollahan näkyy olevan hevosia. Mennäänpäs tänne. Tuolla on joku tyttökin. Hei, ja tuolla takana meni leijona. Tuossa hevosen yläpuolella näköjään lukee E. Mitähän siitä tapahtuu? Jaa, ei mitään tapahdu. Ahaa, ne haluavat omenoita. En ihan tiedä, mitä tässä pitäisi kyllä nyt tehdä. Tämä ei tee mitään, vaikka painan E:tä. Testataanko vaikka, pääseekö tuon hepan kyytiin? Yritän hypätä sinne. Ohi näköjään menee. No, ei se haittaa. Jatketaan matkaa vaikka tuonne päin. Kiivetään vaikka tuohon puuhun. Yritän päästä tuon huipulle saakka. No nyt lähti kiipeämään. Hei, nyt kuuluu jotain ääntä. Hypätään alas. Tuossa on joku tyttöhahmo. Mitähän se haluaa? Okei, eli pitää painaa E. Hei, nyt tapahtuu jotain. Taisin onnistua löytämään tämmöisen paleontologin. Ilmeisesti olen saavuttanut jonkun etapin. Hei, tuolla on leijona, menenpä sinne. Siinä pitää painaa Guu. No, painetaan. Ohaa! Okei, en olisikaan arvannut, että pääsen tuon leijonan kyytiin. Oho, meinasi tippua kyydistä. No niin, olipas tämä hauska maasto. Tässä oli ainakin näitä eläimiä paljon. Luulenpa, että alan lopettelemaan peliä. Me jatketaan matkaa kohti auringonlaskua. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas. Heippa!